Minun nimeni on Jaana Susi. Työskentelen, työskentelen täällä Taussissa naisten klinikassa asiantuntijahoitajana ja seksuaalineuvojana. Kohtaan paljon työssäni nuoria ja vanhempiakin naisia, jotka ovat tulleet hakemaan apua gynekologisten ongelmien suhteen. Pääasiasti työskentelen seksuaalineuvonta poliklinika, poliklinikalla kahtena päivänä viikossa, mutta olen myös työssä osastolla. Jokainen päivä minkä vietän näiden naisten kanssa, on opettanut minua paljon, varsinkin kohtaamaan botilaan, joka on juuri saanut tiedon vaikeasta sairaudesta, joka on kohdannut häntä. Nimittäin syöpä on pelottava sana ja vieläkin tuottaa ahdistusta tosi monelle meistä, mutta varsinkin kun sen tiedon saa itse, että minulla, juuri minulla on tämä tauti. Sokki on ensimmäinen, joka kohtaa potilaan. Hän on aivan kuin lyöty. Hän ei pysty jäsentelemään oikeastaan mitään asioitaan. Monet tunteet lukkiutuvat ja tuntuu, että hän ei pääse eteenpäin. Siitä pikkuhiljaa hän menee reaktiovaiheeseen ja alkaa hyväksyä asiaa, mitä hänelle on tapahtunut. Mutta yhä vieläkin tunteet myllertävät ja voi kestää pitkän aikaa ennen kuin asiasta päästään eteenpäin. Mutta pienen avun turvin päästään käsittelyvaiheeseen ja ihminen alkaa hyväksyä tämän tilanteen, mitä hänelle on tapahtunut. Ja uudelleen suuntautumisvaihe voi kestää jopa läpi elämän. Tämä vaihe voi olla pitkä, mutta se voi olla myös hyvinkin rikas. Aina nämä vaiheet eivät mene tietyssä järjestyksessä, mutta ovat ristikkäin polveilleen tietyllä aikavälillä pitkään, lyhyen aikaa, Kuka, miten kukakin asian suhtautuu ja miten kukakin asia käy läpi. Kynekologiset syövät ovat hyvin seksuaalisesti intiimillä alueella ja aiheuttavat monelle ihmiselle tietynlaisia ongelmia juuri tällä puolella. Mutta näistä pystytään selviämään ja se, että minkälainen leikkaustapa tai minkälainen hoito valitaan, niin voi vaikuttaa myös siihen seksuaalisuuteen hyvin paljon. Ensisijainen hoitomyötö on aina leikkaus. Ja leikkauksen jälkeen patologi tutkii tarkasti solukuvat ja päätetään, että mitä tämän jälkeen tehdään. Tyypilliset hoidot ovat sädehoito, sytostaatit tai kemokuurohoidot, missä sädehoito ja sytostaatit kulkevat rintarinnan. Voidaan myös valita hormoni- tai lääkityshoitoja, mutta nämä kaikki keinot, että mitä valitaan mihinkin, ovat hyvin yksilöllisiä. Seksuaalisesti, kun ajatellaan, että miten nämä rikkuvat ihmistä, niin se voi olla jollekin ihmiselle todella vaikea asia. Siksi olemme kiinnittäneet huomiota hyvin paljon tähän alkuohjaustilanteeseen. Eli kun potilas tulee tänne osastolle ja hänelle kerrotaan, että minkälainen leikkaus hänelle tehdään, niin otamme heti siihen seksuaalineuvonnan mukaan ja kuvin käymme potilaan kanssa läpi, että mitä sinun kohdallasi tämä leikkaus tarkoittaa. Mielellään siinä on yhdessä pari, eli jos on kumppani, niin kumppani on siinä mukana, mutta aina niin että asiakas itse saa valita että onko hän yksin vai kumppanin kanssa. Ja silloin kun tota, koko tämä hänen tärkeä ihmispiirinsä, ketä siihen sitten kuuluukin, niin on mukana siinä alusta asti, niin voidaan hyvin paljon semmoisia psyykkisiä minäkuvaan liittyviä ongelmia välttää, koska minäkuva, se on se tuotuttu oma kuva, mikä jokaisella meistä itsestään on ja sen rikkoutuminen voi auttaa, aiheuttaa hyvinkin paljon ahdistavia tunteita. Minä kuva on sisäinen ja ulkoinen. Mitä minä näyn itselleni, mitä minä näyn ulkopuolelle. Ja kun sytostaattihoidot alkavat tämän leikkauksen jälkeen, on hyvä tietää, mitä se tarkoittaa minun kohdallani. Sytostaatit tekevät aina väsymystä, haluttomuutta, limakalvot kuivuvat ja ihminen ei vaan jaksa edes haluta. Monet kuvaavat sitä juuri näillä sanoilla. Leikkaus sinällänsä aina tietyllä tavalla tekee arpi muodostuksia. Kehokuva sinällään voi muuttua, vaikka ei ehkä näykään ulkopuolelle, mutta asiakas voi itse tuntea muuttuneensa jollain tavalla. Emätin lyhenee 1-2 senttiä ja tuo omat ongelmansa joista kylläkin hyvällä ohjennalla päästään todella hyvin eteenpäin. Eli yhdynnät näiden isojen leikkausten jälkeen jollain lailla ne pitää ottaa esille siinä ohjennassa, millä lailla sitten ensimmäiset yhdynnät leikkausten jälkeen tapahtuvat. Tai naispareilla, mitä asioita siinä otetaan huomioon, että me ei saada ajatella liian heteronormatiivisesti näiden asioiden suhteen, että pariskuntia on monenlaisia. Sädehoito on sitten se iso ongelma, mikä niin, tota, tekee tosi paljon arpimuodostuksia ja varsinkin tämmöinen intrakavitaari sädehoito, joka ä, tulee sinne emättimen sisälle anturan kautta, aiheuttaa aina sen emättimen ahtaumista. Ja se ahtautuminen ja arvet siellä, niiden säteiden vaikutus voi olla jopa viisi vuotta tämän sädehoidon jälkeen ja jos ei ole yhdyntöjä niin silloin ehdottomasti täytyy aloittaa dilataatiohoidot, eli puikkolaajennushoidot, jotka me käydään täällä sitten asiakkaan kanssa läpi. Ja tietyllä tavalla on hyvä, että, että niin, kun ajatellaan, että kuinka paljon ihminen kokee sitä rikkoutuneen, rikkoutuneisuuden tunnetta, niin näillä tämmöisillä apuvälineillä, mitä pystytään antamaan, niin pystytään korjaamaan sitä omaa minäkuvaa, koska se psyyke ja kehon niin on aina, se on hyvin sellainen tilanne, että ihminen reagoi niin kuin siinä psyykkeessä, että mieli yrittää aina selittää sitä tapahtunutta ja keho sitten reagoi. Että keho, mun mielestä Tommi Taperpan on aikoinaan sanonut tosi hienosti, että kuinka keholla on pitkä muisti, sillä todella on, että keho muistaa pitkään kaikki nämä haavat ja arvet ja niiden, niiden niin tota, näkyminen siellä keholla voi tuoda mieleen monia asioita. Kirjalliset ohjeet ovat todella hyviä ja voimaannuttavia arvoja, joita kannattaa käyttää hyödykseen, koska kun ihminen käsittelee näitä asioita mielessään, niin moni voi unohtua, koska on niin paljon sitä mietittävää siinä muutenkin. Kirjallisina materiaaleina käytämme Syöpäyhdistyksen Syöpä- ja Seksuaalisuuskirjasta, jonka jokainen potilas saa. Tämä on tosi hyvä kirja ja suosittelen sitä lämpimästi kaikille. Lisäksi olemme tehneet dilataatio-ohjeet syöpäpotilaille, jotka menevät sädehoitoon, jossa aika selkeästi neuvotaan, että kuinka dilataatiot pitävät, pitää tehdä. Lopuksi haluaisin sanoa, että meidän on hyvä muistaa, että seksuaalisuus on voimavara meille jokaiselle ihmiselle ja mikään sairaus, ikä tai muukaan ei saa olla sille este. Eli elämä on ihan laadullista ja hyvää myös tällaisen laajan sairauden jälkeen ja näistä asioista voidaan päästä ihan tietyllä ohjannalla eteenpäin ja elämästä niin kuin saada todella hyvää.